Anteeksi, onko tämä paikka vapaa? On, istu vain. Kiitos paljon. Ole hyvä. Tänään täällä on tosi täyttä. Kyllä, tenttien alla on aina näin. Onko sinullakin tentti? On ensi viikolla. Minullakin. Minkä tentin? Taloustiede. Se on aika kuivaa. Se kuulostaa vaikealta. Niin, ei ole helppoa. Entä sinä? Minulla on viestinnän teoriaa. Se kuulostaa kiinnostavammalta. On, mutta myös paljon asiaa. Kuinka kauan olet jo lukenut? 2 viikkoa. Entä sinä? Vasta muutaman päivän. Se ei ole vielä kauaa. Niin minun pitää kiirehtiä. Minunkin. Minulla on vielä paljon luettavaa. Mitä opiskelet? Opiskelen viestintää. Entä sinä? Opiskelen taloutta 3. vuotta. Se on mielenkiintoista. Kyllä, ne pidän siitä, vaikka tentit ovat vaikeita. Kuinka kauan olet opiskellut? 3 vuotta. Entä sinä? Olen opiskellut täällä vuoden. Mistä olet kotoisin? Olen Lyonista, Ranskasta. Entä sinä? Olen Turusta, Suomesta. Turun tunnen vähän. Ihanko totta? Oletko käynyt siellä? Kyllä, kerran. Se on tosi kaunis. Minäkin pidän Turusta paljon. Kaipaatko sitä? Joskus, erityisesti merta. Ymmärrän hyvin. Lyonissa ei ole merta. Ei, mutta meillä on joki. Se on myös kaunista. Pidän vedestä yleensä. Kuinka kauan olet ollut tässä kaupungissa? 4 kuukautta. Entä sinä? Jo 3 vuotta. Sitten tunnet paikat hyvin. Kyllä, tunnen melkein kaiken. Voitko antaa vinkkejä? Totta kai, mikä kiinnostaa sinua? Hyvät kahvilat ja kauniit kävelypaikat. Museon lähellä on loistava kahvila. Mikä sen nimi on? En muista tarkkaan, mutta se on tosi kodikas. Etin sen. Suosittelen joen puistoa kävelyyn. Olen jo nähnyt sen. Se on ihana. Varsinkin illalla. Niin, totta. Oletko opiskellut suomea jo kauan? Olen opiskellut suomea vuoden. Suomesi on todella hyvä. Kiitos. Harjoittelen joka päivä. Miten opiskelet? Kuuntelen podcasteja ja katson videoita suomeksi. Se on hyvä tapa. Ja puhun paljon ihmisten kanssa. Niin kuin nyt. Juuri niin. Se auttaa eniten. Pelkäätkö joskus virheitä? Alussa kyllä, paljon. Entä nyt? Nyt vähemmän. Virheet ovat tärkeitä. Kyllä, niin oppii. Niin. Pitää vain puhua. Minä olen samaa mieltä. Puhutko muita kieliä? Puhun vähän englantia ja hieman espanjaa. Miten opit espanjaa? Olin vuoden Espanjassa. Se on paras tapa. Kyllä, oppii nopeasti, kun asuu siellä. Se pitää paikkansa. Huomaan sen täälläkin. Oppii nopeammin kuin kotona. Niin, koska kuulen ja puhun kieltä joka päivä. Se on iso ero. Ajattelen joskus jo ihan suomeksi. Se on tosi hyvä merkki. Niin, yllätyn itsekin. Voit olla ylpeä. Kiitos. Se motivoi kovasti. Luetko myös suomeksi? Kyllä, helppoja kirjoja. Se on vielä vaikeeta. Mutta se auttaa. Kyllä, paljon. Kirjastossa on paljon hyviä kirjoja suomeksi. Kyllä, olen jo löytänyt joitakin. Millaisista kirjoista pidät eniten? Pidän romaaneista. Entä sinä? Luen mieluummin tietokirjoja. Mistä aiheista? Taloudesta ja joskus historiasta. Se sopii opintoihisi. Kyllä, opin myös luentojen ulkopuolella. Se on tärkeää. Mitä sä teet vapaa-ajalla? Käyn kävelyillä ja kokkaan mielelläni. Mitä kokkaat mielelläsi? Ranskalaisia ruokia. Äitini opetti minua aikoinaan. Se kuulostaa herkulliselta. Entä sinä? Kokkaatko? Kyllä, kokkaan joka ilta. Mitä kokkaat mieluiten? Pidän aasialaisista ruoista. Kokeilen uusia makuja. Se kuulostaa mielenkiintoiselta. Voisimme ehkä kokata joskus yhdessä. Mielelläni. Tuo mukaasi yksi aasialainen resepti.
Ja sinä tuot ranskalaisen reseptin. Hyvä suunnitelma. Onko sinulla perhettä täällä? Ei, perheeni on Ranskassa. Kaipaatko heitä? Kyllä, joskus. Soitan heille usein. Kuinka usein? Lähes joka ilta. Se on mukavaa. Kyllä, se auttaa paljon. Ymmärrän hyvin. Entä sinun perheesi? Perheeni on Turussa. Mä näen heitä harvoin. Se on harmi. Kyllä, mutta kirjoittelemme usein. Perhe on tärkeä. Niin, olen samaa mieltä. Kuinka kauan aiot vielä olla täällä tänään? Noin 2 tuntia vielä. Minäkin. Opiskellaan siis vielä vähän. Kyllä, mutta ensin pieni tauko. Hyvä idea. Onko täällä kahviautomaattia? On alakerrassa vasemmalla. Tuletko mukaan? Tulen mielelläni. Pidetään lyhyt tauko ja jatketaan sitten. Juuri niin. Tauot ovat tärkeitä. Kyllä, silloin oppii paremmin. Mennään nyt. Sinä ensin. Kiitos. Ole hyvä. Anteeksi. Onko tämä paikka vapaa? Joo, käy vaan siihen. Kiitos paljon. Ole hyvä. Onpa tänään tosi kuuma. Joo, kesän kuumin päivä tähän asti. Minun oli pakko tulla maauimalaan. Minunkin. En voinut jäädä kotiin. Vesi näyttää ihanalta. Joo, se on täydellistä tänään. Oletko jo uinut? Joo, olen käynyt vedessä jo 2. Onko se kylmää? Alussa vähän, mutta sitten tosi hyvä, Menen kohta sisään. et kadu sitä. Uskon sinua. Käytkö usein maauimalassa? En, oikeastaan harvoin. Entä sinä? Kesällä tulen melkein joka viikko. Se on hyvä. Joo, rakastan maauimalaa kesällä. Minäkin, mutta minulla on ollut vähän aikaa viime aikoina. Opintojen takia Joo, minulla oli paljon tenttejä. tiedän tunteen hyvin. Nyt ne ovat vihdoin ohi. Onko sinulla nyt loma? Joo, muutaman viikon. Hienoa. Mitä suunnittelet? Haluan tutustua kaupunkiin paremmin ja rentoutua. Kuulostaa hyvältä. Entä sinä? Onko sinullakin loma? Joo, ollut jo viikon. Mitä teet lomalla? Vietän paljon aikaa ulkona ja tapaan kavereita. Kuulostaa mukavalta. Joo, nautin kovasti. Matkustatko myös pois? Kyllä, 2 viikon päästä menen Ouluun. Perheesi luo? Kyllä, käyn vanhempieni luona. Kiva. Kaipaatko heitä? Kyllä, paljon. Näen heitä harvoin. Ymmärrän. Matkustatko sinäkin kotiin? Kyllä, ensi kuussa. Turkuun. Joo, Turkuun. Odotan sitä kovasti. Kuinka kauan olet siellä? 3 viikkoa. Hienoa. Näet sitten perheesi. Joo, kaipaan heitä paljon. Se on normaalia, kun asuu kaukana. Joo, mutta ajan kanssa se helpottuu. Uskon sen. Siihen tottuu. Joo, mutta perhe on silti tärkeä. Aina. Mistä olet tarkalleen kotoisin? Turusta. Entä sinä? Oulusta. Oulun tunnen vähän. Olin kerran siellä. Ihanko totta? Miltä se tuntui? Tosi hyvin. Pidin erityisesti satamasta. Joo, satama on kaunis. Ja ne vanhat makasiinit. Ne ovat myös tosi kauniit. Haluaisin mennä uudestaan. Sinun kannattaa. Ehkä jonain päivänä. Mistä pidät tässä kaupungissa? Pidän tunnelmasta. Ihmiset ovat ystävällisiä. Joo, samaa mieltä. Ja se ei ole liian iso eikä liian pieni. Juuri niin. Se on ihanteellinen. Mitä teet mielelläsi vapaa-ajalla? Käyn mielelläni uimassa, kuten tänään. Näen sen. Ja käyn mielelläni juoksemassa. Minäkin juoksen aamuisin puistossa. Missä puistossa? Isossa joen varrella. Tiedän sen hyvin. Se on tosi kaunis. Joo, varsinkin aikaisin aamulla. Silloin siellä on vielä rauhallista. Juuri niin. Harrastatko muuta urheilua? Joskus joogaa. Entä sinä? Käyn joskus kuntosalilla. Kuinka usein? Noin 2 kertaa viikossa. Se on hyvä. Joo.
Yritän pysyä säännöllisenä. Se on joskus vaikeeta. Joo, varsinkin kun on paljon tekemistä. Niin, mutta se on tärkeää. Joo, liikunta auttaa myös opiskelussa. Totta. Ajatus kirkastuu sen jälkeen. Juuri niin. Mene nyt veteen. Joo, sää on siihen täydellinen. Tuletko myös? Joo, ihan kohta. Vesi on todella ihanaa. Joo, se on täydellistä tänään. Ei liian kylmää. Ei, juuri sopivaa. Jään tänne koko päiväksi. Minäkin. Minulla ei ole suunnitelmia tänään. Ihanaa. Vapaa päivä. Joo, nautin siitä kovasti. Mitä teet tänä iltana? Tapaan muutamia kavereita. Oi kiva. Missä tapaatte? Mennään syömään ja ehkä sen jälkeen klubille. Kuulostaa hyvältä. Mitä sinä teet tänä iltana? Minulla ei ole vielä suunnitelmia. Tule meidän mukaan, jos haluat. Oi, se on ystävällistä. Meitä on pieni porukka, tosi mukava. Kuulostaa kivalta. Mieti sitä, Joo, mietin. tavataan 8 Missä? kauppatorilla. Tiedän sen. Hienoa. Nähdään ehkä illalla. Joo, ehkä. Kiitos kutsusta. Ole hyvä. Olisi hauskaa, jos tulisit. Yritän. Tule mennään vielä kerran uimaan. Joo, mielelläni. Vesi odottaa. Mene edeltä. Kiitos. Ole hyvä. Kiva, että tulit. Niin, mietin ja päätin tulla. Se ilahduttaa minua paljon. Olen iloinen, että olen täällä. Tällä on hienoa, eikö? Kyllä, musiikki on hyvä. Pidän tästä klubista paljon. Käytkö täällä usein? Joskus. Ystävien kanssa. Tänään on aika täyttä. Joo, lauantaisin se on aina näin. Tunnelma on hyvä. Kyllä, kaikilla on hyvä mieli. Missä ystäväsi ovat? Tuolla baarin luona. Näen heidät. Tule, esittelen sinut. Joo, mielelläni. Tässä on Cecilia. Hän on Ranskasta. Hei, hauska tavata. Ja tässä ovat Mika ja Saara. Hei Mika, hei Saara. Cecilia opiskelee täällä nyt suomea. Kyllä, jo vuoden ajan. Hänen suomensa on tosi hyvä. Kiitos, harjoittelen paljon. Haluatko juotavaa? Kyllä kiitos. Mitä suosittelet? Täällä on tosi hyvät kokteilit. Sitten otan yhden. Minä myös. Täällä on meluisaa, mutta mukavaa. Joo, pitää puhua vähän kovempaa. Se on hyvää harjoitusta suomelleni. Totta. Sinun täytyy ilmaista itseäsi hyvin. Aivan. Tanssitko mielelläsi? Kyllä, tanssin tosi mielelläni. Minä myös. Mutta ensin haluan vielä jutella vähän. Joo, meillä on aikaa. Oliko kivaa tänään maauimalassa? Oli. Todella. Se oli täydellinen päivä. Kyllä, oli tosi mukavaa. Olen iloinen, että sää oli niin hyvä. Kyllä, vihdoin kunnon kesä. Juuri niin. Toivottavasti jatkuu. Ranskassa kesä on myös hyvin kuuma. Lyonissa Kyllä, joskus todella kuuma. se kuulostaa miellyttävältä. Kyllä, mutta joskus liian kuuma. Voin kuvitella sen. Tänään täällä oli täydellistä. Niin ei liian kuumaa eikä kylmää. Aivan. Oletko jo käynyt muissa klubeissa täällä? En. Tämä on ensimmäinen kerta. Ihan totta. Joo, olin iltaisin useimmiten opiskelukavereiden kanssa. Sekin on mukavaa. Kyllä, mutta tämä on erilaista. Parempaa vai huonompaa? Erilaista, mutta hyvää. Hienoa kuulla. Musiikki on todella hyvä. Kyllä, DJ on tosi taitava. Millaista musiikkia tämä on? Usein hausemusiikkia. Pidän siitä. Minä myös. Ranskassa lähden joskus myös ulos. Lyonissa? Kyllä, siellä on paljon hyviä klubeja, Uskon sen. mutta en tunne vielä montaa ihmistä täällä. Se muuttuu nopeasti. Toivon niin. Olet hyvin avoin. Se auttaa. Kiitos, yritän. Ja suomesi on hyvä. Se auttaa myös. Kyllä, kieli on tärkeä. Ilman kieltä on vaikea. Kyllä, mutta musiikilla voi myös puhua.
Se on totta. Musiikki yhdistää ihmisiä. Kyllä, se on kaunista. Minusta on hienoa, kuinka monia eri ihmisiä täällä on. Joo, tänne tulee ihmisiä monista maista. Se on mukavaa. Kaupunki on hyvin kansainvälinen. Pidän siitä. Minä myös. Tutustun täällä niin moneen uuteen ihmiseen. Se on hyvä sinulle. Kyllä, ja suomen kielelleni. Juuri niin. Olen iloinen, että tulin. Minä myös. Olisi ollut harmi. Kyllä, suostuttelit minut hyvin. Joskus pitää vain lähteä ulos. Se on totta. Tule, mennään tanssimaan. Kyllä, nyt olen valmis. Musiikki on juuri nyt täydellistä. Kyllä, se on tosi hyvä. Sitten mennään tanssilattialle. Kyllä, mielelläni. Sen jälkeen juomme vielä jotain Kyllä, kuulostaa hyvältä. ja juttelemme lisää. Kyllä, pidän keskustelusta kanssasi. Minä myös. Olet hyvin mielenkiintoinen. Kiitos, niin olet sinäkin. Nyt mennään. Joo, sinun jälkeesi. Kiitos. Ole hyvä. Tästä tulee hieno ilta. Uskon niin myös. Hyvä, että tulit. Olen siitä todella iloinen. Kauniin illan kunniaksi. Kauniin illan kunniaksi.